Mies istutti viinitarhan ympäröisen aidalla, louhi kallioon viinikuurnan ja rakensi vartiotornin. Sitten hän vuokrasi tarhan viininviljelijöille, eli siis nämä on nyt näitä, jotka hoitaa sitä jumalanpalvelusyhteisöä, niitä pappeja ja kansanjohtajia, ja muutti itse pois maasta. Sovittuun aikaan hän lähetti palvelijansa viinitarhan viljelijöiden luo, jotta saisi heiltä osansa tarhan sadosta. Eli idea oli siis se tietysti, että se jumalanpalvelusyhteisö kantaisi hedelmää Jumalalle. Mutta nämä ottivat miehen kiinni, pieksivät hänet ja lähettivät takaisin tyhjin käsin. Omistaja lähetti heidän luokseen toisen palvelijan, mutta tätäkin he pahoinpitelivät ja häpäisivät. Hän lähetti taas uuden palvelijan ja tämän he tappoivat. Eli toistuvasti sama teema, että se Jumalan totuus itse siellä Jumalan palvelusyhteisössä himmenee niin paljon, että kun sinne tulee ihmisiä, jotka tuo Jumalan sanomaa, tuli näitä profeettoja, niin heidät tapettiin. Nyt oli jäljellä enää yksi, hänen rakas poikansa. Tämän hän lähetti vuokraajien luo viimeiseksi ajatellen. Minun omaan poikaani he eivät sentään uskalla koskea. Mutta nämä sanoivat toisilleen, hän on perillinen. Tapetaan hänet, niin perintö on meidän. He ottivat hänet kiinni, tappoivat hänet ja heittivät ulos viinitarhasta. Eli tässä Jeesus ennustaa, että kun hän puhuu näille ylipapeille ja kansanvanhimmille, että hän kertoo, että hän on Jumalan poika ja että te tulette tappamaan minut. Mutta sitten tulee nämä Jeesuksen hyvin, hyvin vakavat sanat. Mitä viinitarhan omistaja nyt tekee? Hän tulee ja ottaa nuo viljelijät hengiltä ja antaa viinitarhan toisille. Eli aika hurja sanoma Jeesukselle, että okei, te tulette tappamaan minut, mutta jonkin ajan kuluttua teidät otetaan hengiltä. Eli minkä tähden, siis mä luin tätä nyt tässä joku muutama viikko sitten, niin tuli vähän sellainen shokkifiilis, että ei ollut aikaisemmin törmännyt tähän, miten karusti Jeesus puhuu. Mutta minkä tähden Jeesus puhuu näin karusti? Et minkä tähden Jeesus sanoi, että okei, te tulette tappamaan minut, mutta sitten teidät tapetaan. Ja niin minkä tähden hän puhuu, ja mä luulen, että se hän yksi rajoitus, mikä Jeesuksella on suhteen, mitä meillä ei ole. Jeesuksella on se rajoitus, että hän voi puhua ainoastaan totuutta. Ja nyt hän yksinkertaisesti näki tulevaisuuteen, koska tästä meni 40 vuotta, tästä puheesta. Ja roomalaiset sotajoukot tuli ja ne poltti temppelin ja ne teurasti Jerusalemin asukkaat ja 100 000 myyti orjana Egyptiin, Aleksandriaan. Hän niin kuin todisti sitä messiaanisuuttaan osittain juuri sillä, että hän antoi tämän ennustuksen. Ja sitten 40 vuotta tätä vertausta kerrottiin tietysti Israelissa, koska evankeliumia levitettiin. Ihmiset ei uskonut siihen. Osa usko tietysti. Ja ne, jotka uskoi, niin kuin me tiedetään, niin ne, jotka usko, niin ne, kun Jeesus oli sanonut, että kun näette Jerusalemin olevan sotajoukkojen piirittämä, silloin tiedätte, että sen hävitys on lähellä. Niiden, jotka ovat kaupungissa, on lähdettävä sieltä, eikä maaseudulla olevien pidä tulla kaupunkiin. Sillä ne ovat kostonpäiviä. Taas tämä hurja sana, ne on kostonpäiviä. Eli siis se, kaikki mikä on kirjoitettu käy toteen. Niin edelleen. Monet surmataan miekan terällä, toiset viedään vangiksi kaikkien kansojen sekaan ja vieraat kansat polkevat Jerusalemia, kunnes niille annettu aika täyttyy. Eli, ja nyt ne Jeesuksen opetuslapset, jotka usko tähän sanaan, niin ne lähti kaupungista silloin, kun roomalaiset sotajoukot aluksi piiritti kaupunkia, sitten ne jostakin syystä petäytyi.
niin silloin sen vetäytymisen aikana Jeesuksen uskovat pakeni Jerusalemista ja ne pelastui hengissä. Eli vielä silloinkin Jeesus antoi jokaiselle mahdollisuuden, jos sä uskot, niin sä pelastut. Mutta ne, jotka ei uskonut Jeesuksen sanaa, niin sinne tuli se valtava joukko murha, minkä ne roomalaiset teki, ja, tai sitten ne päätyi orjiksi. Ja se temppeli, ja nyt niin kuin me ymmärretään tässä vertauksessahan, nämä papit, ylipapit siis vartioi sitä omaa asemaansa siinä Jumalan palvelusyhteisössä, koska tietenkin Jeesus sen tulohan merkitsi sitä, että ne temppelien uhrit tuli merkityksettömiksi. Niitä ei enää tarvittu. Eli he suojeli omaa sitä asemaansa kansanjohtajina sillä, että he torjui Jeesuksen ja erotti synagogasta jokaisen, joka uskoi Jeesukseen. Mutta he menetti sitten kaiken lopulta. Ja nyt sitten se, mitä mä tässä yritän tuoda esille, niin on sitten se, että okei, tämä on nyt tämä Israelin kohdalla, miten tämä tapahtui. Mutta se tietysti sama asia toteutuu myöskin kristikunnassa. Ihan sama idea. Et nyt on taas syntynyt uusi Jumalan palvelusyhteisö, uusi viinitarha. Ja taaskin niin kuin ne viinitarhan vuokraajat, siis ne, jotka hoitaa Jumalan seurakuntaa, niin sama ongelma. Et vähän kerrassaan sinne valtaan pääsee ihmiset, jotka niin kuin haluaa säilyttää sen valtansa ja asemansa, eikä halua mennä siis marttyyriuden tielle, koska nythän tietysti, jos sä vastustat, niin kuin Jeesus sanoi, että palvelija ei ole Herransa suurempi, että jos me vastustetaan ajan henkeä, niin me joudutaan vainotuiksi. Ja nyt sitten erityisesti, mitä korkeammalla ihmiset on kirkollisessa hierarkiassa, niin sitä suurempi kiusaus niille on muuttaa tämä Jumalan evankeliumi sellaiseen muotoon, että se itse asiassa palvelee siis niin kuin tätä, se mitä Raamattu kutsuu nimellä Suuri Babylon. Siis se Suuri Babylon, se portto, joka sitten istuu sen lopun ajan pedon selässä, siis joka siis on se täysin väärä uskonto, ja joka myös vainoaa kristittyjä. Ja nyt sitten mä otan se, miten mä ajattelen nykyaikana, että tämä väärä Jumalan palvelus ilmenee, niin se ilmenee tämmöisessä muodossa, tämmöisessä opissa, mitä kutsutaan identiteettipolitiikaksi tai intersektionaaliseksi tasa-arvoksi. Sehän on myös meidän hallituksen tasa-arvo-ohjelmassa, intersektionaalinen tasa-arvo-ohjelma ja identiteettipolitiikka. Ja se, mitä mä yritän tässä tuoda esille, siis mulla on mukana tämmöistä kirjaa. Tämä on Zhang Rongliangin kirjaa. Zhang Rongliang oli kiinalainen pastori, joka oli 15 vuotta vankilassa uskonsa tähden. Ja hän kertoo, että mitä tämä identiteettipolitiikka merkitsi Mao Tse-tungin Kiinassa. Ja käytännössä siis, mä tässä kohtaa koen läpi sitä tarkemmin, mutta että saadaan pikkusen semmoista tuntumaa, niin identiteettipolitiikka Maon Kiinassa merkitsi sitä, että kristityt oli kaikkien orjia. Koska siis se on semmoinen, se perustuu tietynlaiseen ryhmäidentiteettiin. Ja nyt se identiteettipolitiikka, mitä meillä ajetaan nyt Suomessa myöskin ja koko länsimaissa, niin siinä on ihan sama siis idea. Eli sen pohjana on, niin kuin mä sanoisin, tämmöinen maallistunut uskonnollisuus ja pakanallinen sovitusoppi. Ja sen pakanallisen sovitusopin idea on se, että ihmiset saa ikään kuin anteeksiantamuksen kokemuksen sillä tavalla, että synti selitetään hyveeksi. Siis tämä on niin kuin ydin itse asiassa tässä identiteettipolitiikassa. Että mitä räikeämmin sä rikot Jumalan käskyjä, erityisesti niin kuin avioliiton ja seksuaalisuuden alueella, niin sitä parempi, oikeudenmukaisempi ja totuudenmukaisempi sä olet, siis tämän identiteettipolitiikan mukaan. Mutta mitä tarkemmin sä pitäydyt Jeesuksen avioliitto-opetuksessa, niin sitä pahempi, syntisempi ja alempiarvoinen sä olet, ja sulle ei oikeastaan edes sananvapauteen oikeutta, niin kuin me nähdään nyt Päivi Räsäsen kohdalla. Päivi Räsäselle ei anneta siis sananvapauttakaan, koska hän puolustaa Raamatun avioliittomoraalia.
Eli nyt mä käytän tässä tämmöistä ilmausta. Tämä koko tämä ohjelma ajetaan tämmöisillä kauniilla sanoilla, ja yksi näistä kauniista sanoista on tämä turvallinen tila. Ja mä väitän nyt tässä, että yksi tapa luonnehtia koko antikristillistä aikaa on se, että on luotu maailman laaja turvallinen tila. Ja se turvallinen tila tarkoittaa sitä, että ihmiset on vapautettu kosketuksesta Jumalan lakia ja evankeliumia. Siis ihmiset on turvassa Jumalan lailta ja evankeliumilta. Eli missä kaikkialta se on sensuroitu ja kaikki ne, jotka sitä puolustaa, niin ne on vaiennettu. Siis se on se koko idea tässä. Ja nyt sitten se, mikä tässä on, tietysti idea on se, että käytännössä monet kirkon johtajista esimerkiksi puolustaa nimenomaan tämän tyyppistä turvallista tilaa. Siis se vaatii, että kirkossa se pitäisi toteuttaa. Esimerkiksi yksi piispa sanoi näin, että seksuaalivähemmistöjen ja samaa sukupuolta olevien parien rakkauden leimaaminen synniksi rikkoo sekä Kristuksen ruumiin ykseyttä että Jumalan luomistyötä vastaan. Espoon hiippakunnassa ei ole tilaa tämän kaltaiselle opetukselle. Toisin sanoen siis, Jeesuksen avioliitto-opetus rikkoo Kristuksen ruumiin yhteyden. Siis tämä on se hänen sanomansa, että jos tulisi opettamaan nyt sitten Espoon hiippakuntaan, niin hänet ehdottomasti vaiennettaisiin, koska hän rikkoisi sitä yhteyttä. Siis tässä on juuri se idea tästä viinitarhan vuokraajista, jotka ei anna sitä Jumalalle, vaan nythän miksi kirkonjohtajat menee tähän, koska silloin kun ne puhuu näin, niin niistä valtalehdet kirjoittaa kauniisti ja niistä ne estetään suvaitsevaisina ja rakkaudellisina. Jos ne opettaisi Raamatun mukaan, niin niitä kutsuttaisiin homofobisiksi, transfobisiksi, rasisteiksi, koska homofobia ja transfobia, ne verrataan rasismiin. Eli siis ne on sellaisia ihmisiä, jotka koko ajan puhuessaan on ikään kuin siinä rikollisuuden rajalla ja ehkä sen ylittäneitä. Että, niin kuin me nähdään, että miten valtakunnan syyttäjä toimii Päivi Räsäsen kohdalla. Päivi Räsänen on se varsinainen rikollinen, kun hän sanoo, että avioliitto on naisen ja miehen välinen ja lapsen oikeus isä ja äiti. Eli me nähdään tämä uusi henki, joka siis ottaa vallan, siis seurakun, siis ei pelkästään tätä valtakirkkoa, siis, vaan siis myöskin vapaissa suunnissa. Yhä enemmän erityisesti vapaiden suuntien tämmöinen niin kuin se älymystö, siis joka on saanut koulutuksensa yliopistoissa, jotka luo samalla usein myös yliopistouraa, ja se on selvä. Jos sä yrität yliopistossa luoda uraa ja sä puolustat, ja julkisesti puolustat vaikka lapsen oikeutta isään ja äitiin tai puolustat kristillistä avioliittokäsitystä, niin sun uramahdollisuudet on hyvin, hyvin heikot. Siis toisaalta kyllä sut yritetään kaiken tavoin savustaa ulos sieltä. Ja se on tietysti se, mikä on se tilanne. Mutta niin kuin tässäkin tämä Chan Rongliang vastaavassa tilanteessa, hän oli kommunistipuolueen virkailija nuorena. Mutta hän oli samalla kristitty, hän ei nähnyt sitä ristiriitaa, mutta sitten hän joutui toteamaan sen ristiriidan, hän joutui valitsemaan. Ja sen sijaan, että hän oli se suuri pomo, niin hänestä tuli kaikkien orja, koska hän uskoi Kristukseen, mutta myöskin syntyi valtava herätys. Eli me saadaan myös häneltä niin kuin se kuva siitä, että miten me voidaan vastustaa tätä ajan henkeä. Se tapa, niin kuin miten hän vastusti sitä, oli vaan pysyä uskollisena Kristukselle, tinkimättömästi pitää kiinni Kristuksen todistuksesta ja maksaa se hinta, mikä tulee siis. Koska nyt sitten tietysti, niin kuin hän kertoo, ja mä toivon, että mä itse luin tämän 3 kertaa, kun mä sain tämän kirjan. Tämä on siis musta niin, ei tämä mikään uusi kirja, mutta siis mulla on muutama mukana näitä täällä. Ja näitä saa ihan siis vitosellaan nykyään, että jos yhtään kiinnostaa, niin noita on tuossa. Ja niitä saa myös netistä, siis sillä samalla vitosella. Ja siinä saadaan siis kuva, että miten niin kuin äärimmäisessä voimattomuuden tilassa olevat kristityt silti ikään kuin on voittamassa, koska he ei tinkinyt Jeesuksen opetuksesta. Et siellä kerrotaan sellaisestakin yhdestä, joka oli vangittuna ja teki orjan työtä ja se tippui jostakin rakennustyömaalla silleen, että se kuoli. Ja sitä oltiin niin kuin viemässä niin kuin haudattavaksi, mutta sitten se palasi elämään.
Ja sitten kun hän palasi elämään, niin hän kysyi lääkäriltä, joka olisi vierellä, että uskotko Jumalaan, niin hän sanoi, että joo, että kyllä mä nyt uskon. Eli siis se vaan tarkoittaa siis sitä, että jos me niin kuin kumarretaan tätä suurta Babylonia ja näitä maailman mahtavia ja niitä, joilla on se valta, niin okei, me voidaan saada väliaikaista suosiota, mutta lopulta, jos me ei kumarreta, niin silloin meillä on taas Jumalan voima niin kuin meidän takana. Mutta nyt tätä, siis se mikä tässä, tämmöinen Wolfhard Pannenberg, hyvin, hyvin tunnettu teologi, niin hän sanoo näin, että tässä nyt tämä ajatus siitä, että luovuttaisiin kristillisestä avioliittokäsityksestä kirkossa, niin se merkitsee samalla, että se ei enää ole kristillinen kirkko. Hän sanoi, että tässä menevät kristillisen kirkon rajat, joissa se tietää olevansa sidottu Raamatun auktoriteettiin. Niiden, jotka kehottavat kirkkoa vaihtamaan opetustaan tässä asiassa, pitää tietää, että he ajavat kirkon hajannusta. Jos kirkko antaa työntää itsensä siihen pisteeseen, jossa se lopettaa kohtelemasta homoseksuaalisuuden harjoittamista irrottautumisena Raamatun normista ja tunnustaa parisuhteiden kaltaiset homoseksuaaliset liitot avioliitoiksi, niin sellainen kirkko ei enää seiso raamatullisella perustalla, vaan Raamatun yksiselitteistä todistusta vastaan. Kirkko, joka ottaa tämän askeleen, lakkaa olemasta yksi pyhä, yhteinen ja apostolinen kirkko. Eli se, siitä tulee se suuri Babylon. Se, joka ratsastaa sen pedon selässä, sen totalitaarisen maailmanvallan selässä, joka vastustaa Jumalan evankeliumia. Ja nythän siis tässä vedotaan niin kuin, ikään kuin tämmöisiin kristillisiin käsitteisiin niin kuin rakkaus ja myötätunto. Ja tämä turvallisen tilan käsite, siinä sanotaan, että me halutaan turvallinen tila tämmöisille vainotuille sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöille. Ja niin se ikään kuin vetoaa siihen, että me halutaan kaikki tuntea olevamme hyviä ihmisiä. Tietenkin me halutaan olla hyviä ja auttaa niitä, jotka on vainottuja. Ja siinä unohdetaan se, että silloin siitä tilasta tulee täysin turvaton niille, jotka uskoo Jeesukseen ja pitää kiinni hänen sanoistaan, koska heistä tulee lainsuojattomia, heistä tulee rikollisia. Koska tässä vihapuheeksi määritellään Jeesuksen avioliitto-opetuksen sisältämä totuus, joka siis itse asiassa tämä Jeesuksen opettama totuus on edellytys meidän kaikkien vapaudelle, koska siis syntihän tekee meistä orjia. Koska ilman tätä totuutta ihminen menettää yhä enemmän vapautensa perustana olevaa moraalitajua ja ajautuu tuhoavan elämäntavan valtaan. Ja nyt sitten tämä oppi tulee siis saamaan tukea kristittyjen omasta joukosta. Niin kuin sanotte apostolien teossa, teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka julistavat totuudenvastaisia oppeja vetääkseen opetuslapset mukaansa. Ja tämmöinen norjalainen julistaja Fredrik Wislöf kommentoi, että vaarallisempaa kuin antikristillinen propaganda ovat kristityille heidän omasta joukostaan nousevat äänet, jotka puhuvat valhetta ja väärää oppia. Kun puhutaan siitä, että valitutkin eksytetään, jos mahdollista, tapahtuu tämä ensisijassa niiden äänten kautta, jotka tulevat kristittyjen omasta leiristä. Wislöfin mukaan siis ratkaiseva taistelu käydään Raamatun totuudesta. Et nythän myöskin niin kuin vapaissuunnissa on yhä enemmän tällaisia oppineita teologeja, jotka kyseenalaistaa sen, että me voitaisiin tietää totuus sen perusteella, mitä Raamattu sanoo. Ja tällä tavalla Raamatun totuutta kyseenalaistamalla sitten kristittyjen vastustusvoimalta viedään se pohja. Hän sanoi näin, että vääryyden vastustaminen tulee yhä vaikeammaksi, koska antikristilliset katsomustavat tulevat ympäröimään ihmisiä kuin hengitettävä ilma. Eli siis kaikissa medioissa, mitä enemmän aikaa me vietetään medioissa, siis suhteessa, mitä vähemmän aikaa Raamatun kanssa, mitä enemmän aikaa medioissa, niin sitä enemmän me joudutaan helposti siihen vaikutuspiiriin. Et nyt mulle henkilökohtaisesti yksi suurimpia lahjoja oli se, että minulle opetettiin jo 15-vuotiaana se, että mun tulee lukea Raamattu läpi kerran vuodessa. Joo. Eli silloin, jos me ollaan riittävän lähellä Raamattua, Raamatun sanaa, niin meistä tulee itsenäisiä ajattelijoita. Silloin me ei olla niin aivopestävissä.
mutta sitten muuten me helposti mennään niin kuin mielihyvän mukaan. Et jokainen kristitty, jolla ei ole lujaa perustusta uskossa Raamatun totuuksiin, on tuomittu häviämään viimeisessä ratkaisevassa taistelussa, sanoo Wisler. Ja nyt kuitenkin mä otan tässä esimerkiksi pari tämmöistä vapaiden suuntien teologiaa, tämmöistä huipputeologiaa itse asiassa, jolla on siis merkittävä yliopistoura. Niin he on sitä mieltä, että me ei voida luottaa siihen, että Paavalin opetus olisi kaikilta osin Jumalan ilmoitusta, vaan päätettäväksi jää, missä määrin ja missä asioissa Paavalin näkemykset heijastelivat jumalallista normia. Ja nyt se on selvää, että kun tämmöiset lahjakkaat ihmiset, jotka on siis lahjakkaita monessa suhteessa, on älykkäitä, ne on karismaattisia persoonia, niin kun ne opettaa kristitylle tällä tavalla, niin se voi horjuttaa ihmisten uskoa. Että he pitää mahdollisena, että Paavalle rajoittunut inhimillisyys on osin määrittänyt hänen näkemystään seksuaalieettisistä kysymyksistä tavalla, joka saattaa hänen näkemyksensä ristiriita Jumalan tahdon kanssa. Siis tämä on vähän niin monimutkaisesti hienoilla sanoilla. Ikään kuin he pohtii sitä mahdollisuutta, että tällainen sama sukupuolten avioliitto voisi olla Pyhän Hengen uusi työ maailmassa. Nyt siis tähän vetoaa ihmisiä, että kun puhutaan, että nyt Jumalan henki tekee jotakin uutta, niin nyt tämä estetäänkin tämmöisen, tämä on ikään kuin uusi herätys. Ja tämähän on uusi herätys, mutta se herätys ei vaan ole Pyhästä Hengestä, vaan se on tämä henki, minkä luo tätä uutta maailmanvaltaa. Ja tietenkin siellä vallitsee siis sen määritelmän mukainen rauha ja rakkaus, se on se turvallinen tila, jossa se Jumalan laki ja evankeliumi, niillä ei ole enää siellä tilaa. Ja nyt sitten, ja silloin, ja Wisloff kirjoittaa näin, että meillä on erityisesti kirkonjohtajilla on kiusaus mukautua ajan henkeen ja ajan laittomuutta. Siis juuri tämän viititarhan vuokraajien ongelma. Et sen sijaan ne antaisi sen hedelmän Jumalalle. Siis miksei haluta antaa hedelmän Jumalalle, koska se hedelmän Jumalalle, jos mä annan Jumalalle sen hedelmän, niin siitä on seurauksena tämä tie siis ennen pitkää, että San Rombian meni. Eli siis toisin sanoen, koska se on ristiriidassa maailman hengen kanssa. Maailman henki menee tosi lujaa nyt ihan toiseen suuntaan. Se menee siihen suuntaan, että sä et saa enää sanoa ääneen joitakin perustotuuksia, mitä Jeesus opetti. Sä et saa enää sanoa ääneen, että lapsella on oikeus isään ja äitiin, mikä on siis tieteen yksi vahvimmin todistetuista tosiasioista, että lapsi voi parhaiten avioliitossa olevien biologisten vanhempiensa kodissa. Siis se on tieteellisesti todistettu niin vahvasti kuin jonkun asian voi todistaa siis tällaisella tutkimusalueella, mutta sä et voi enää sitä sanoa, koska tämä uusi herätys, niin se ajaa sellaista tilannetta, jossa yhteiskunnan perusyksikkö ei ole enää perhe, vaan irrallinen yksilö. Eli perheet, ydinperheet hajotetaan ja silloin irralliseen yksilöön me voidaan siis vaikuttaa propagandan avulla tehokkaammin. Ne haluaa hajottaa siis tämän ydinperheen, heikentää sitä. Ja Wisloff sanoi, että mekin olemme mukana kamppailemassa itsensä korottamisesta, vallasta, elämän nautinnoista, korkeasta elintasosta, mukavuudesta, miellyttävästä elämästä ja kaikesta muusta hyvästä, jota voimme ahmia itsellemme. Et vääryyden saadessa valtaa, lisää valtaa tulee yhä vaikeammaksi pitää kiinni evankeliumin totuudesta. Siis tavallaan vaikeammaksi, tavallaan ei vaikeammaksi. Siis tavallaan, se on kaksiteräinen niin kuin asia. Siis toisin sanoen yhtäältä, niin kuin tätä Sangrongian esimerkki osoittaa siis, niin yhtäältä tapahtuu sellainen prosessi. Mitä tapahtuu hänelle? Tietenkin alussa, kun hän joutui siihen hirvittävään vainoon, siis hän oli esimerkiksi sellaisella kidutusleirillä, jonne pantiin 30 kristittyä ja niistä 26 luopui. Ainoastaan 4 säilytti uskonsa. Se kidutus oli niin hirveätä. Silloin hän niin kuin vielä siis oli siinä rajoilla koko ajan, jaksaako hän vai eikö hän jaksa. Mutta mitä enemmän, mitä kauemmin hän vastusti, mitä enemmän hän näki Pyhän Hengen ihmeitä,
sitä suuremmaksi kasvoi hänen rohkeutensa ja vähän kerrassaan vastustajien rohkeus heikkeni. Koska se, mitä tapahtui esimerkiksi tuolla leirillä, niin sen sijaan ne olisi käännyttänyt Zhang Rongliani, niin Zhang Rongliani esimerkki käännytti siellä olevan muslimin uskoi. Ne vartijat oli kauhuissaan, koska ne pelkäsivät, että ehkä he joutuivat vaikeuksiin, kun heidän piti käännyttää nämä kommunismiin. Ja siellä tuleekin joku muslimikristityks. Siitä tuli tämmöinen evankelista muslimien pari siitä henkilöstä. Eli siis tämä identiteettipolitiikka, turvallisen tilan vaatimus, se on osa tätä identiteettipolitiikkaa. Eli Raamatun sukupuoli- ja seksuaalimoraalista poikkeavaa elämäntapaa harjoittaville sukupuolisille ja seksuaalisille vähemmistöille vaaditaan turvallista tilaa. Siis nyt täytyy ymmärtää, että puhutaan siis vähemmistöistä. Mutta tähän vähemmistöjoukkoon ei pääse siis pelkästään olemalla vähemmistö, vaan sun pitää olla sellainen vähemmistö, joka loukkaa Raamatun avioliiton moraalia, niin sit sä pääset tähän. Mutta jos sä olet vaikka homoseksuaali, joka haluaa elää Jeesuksen opetuksen mukaan, sit sä et ole mikään vähemmistö, vaikka sä olet todella pieni vähemmistö, vaan sit sä oot vainon kohde. Eli tää on propaganda, tää on siis semmoista sanoilla, kauniilla sanoilla harhauttamista. Ikään kuin me puhuttaisiin tasa-arvosta, kun me puhutaan sananvapauden rajoituksista, me puhutaan vapauden menetyksestä ja me puhutaan vainosta. Koska pyritään kieltämään siis Jeesuksen avioliitto-opetus ja viemään niin kuin oikeus edes, niin kuin nyt me nähdään yhä enemmän, että se, joka uskoo Jeesukseen ja tunnustautuu Jeesuksen seuraajaksi, niin häneltä pyritään viemään hänen elinkeinonsa. Se lisääntyy tällainen taipumus. Sä et tiedä siitä ehkä mitään, jos sä et ole sellaisessa ammatissa tai sä et ole julkisesti ottanut kantaa, mutta ne, monet, yhä ne useammat kokee tätä. Ja monet on jo menettänyt siis työpaikkansa tämän takia. Ja tässä on se idea siis, että nyt ihmistä ei enää nähdäkään, että ihminen olisi Jumalan kuva ja Jumalan suhde olisi se varsinainen asia, vaan ihminen nähdään seksuaaliseksi olennoksi ennen kaikkea ja sukupuoliseksi olennoksi. Ja sitä pidetään ihmisen ytimenä ja kaikki ihmisarvo perustuu siihen, että mä saan tehdä seksuaalisesti mitä mä haluan. Jos en mä saa tehdä mitä mä haluan seksuaalisesti, niin sit, jos joku kritisoi sitä, niin se on vihapuhetta ja tila on mulle turvallinen ja siitä tulee kaikki ongelmat. Eli siis sama idea kuin tuossa kiinalaisessa identiteettipolitiikassa, niin tässä länsimaisessa identiteettipolitiikassa kaikki ongelmat johtuu itse asiassa kristityistä. Siis ei ne sano sitä näin, mutta käytännössä, jos sä katsot niiden logiikassa, menee näin. Koska siis esimerkiksi ajatellaan vaikka nyt, että lapsi, jota käytetään seksuaalisesti hyväksi, okei, voidaan todistaa, että valtava määrä ongelmia, joita sille tulee. Mutta mitä nämä tutkijat sanoo, jotka ajaa tätä, niin kuin esimerkiksi Alfred Kinsey ja jotkut hänen seuraajansa, ne sanoo, että okei, näin lapsilla on ongelmia, mutta se johtuu siitä, että on ihmisiä, jotka sanoo näille lapsille, että se on väärin, että hän elää näissä seksuaalisuhteissa aikuisten kanssa. Jos kukaan ei sanoisi mitään, niin kaikki olisi onnellisia. Koska ne ajattelee, että onnellisuus, että tämä on niin kuin marxilainen ajatus, paratiisi tulee maan päälle, kun kaikki saa vapaasti elää seksuaalielämää niin kuin haluaa. Ei kaikki suhteet on seksuaalisuhteita. Ja nyt sitten tämä intersektionaali, tämä on siis, kutsutaan intersektionaaliseksi tasa-arvoksi. Se on siis Marinin hallituksen tasa-arvo-ohjelmassa, siis tämä intersektionaalinen tasa-arvokäsitys. Ja se on tämmöinen maailman, se on sellainen ideologia, joka nousee postmodernismista ja niin edelleen, niin se hylkää tämän ajatuksen, että kaikki olisi syntisiä. Ja vaan sen mukaan siis on olemassa joitakin ryhmiä, jotka on syntisiä. Ja ne syntiset ryhmät on siis noin niin kuin tässä propagandassa, niin ne on siis niin kuin sanotaan, ne, jotka sitoutuu Jeesuksen avioliitto-opetukseen, ydinperhearvoihin, siis heteronormatiivisuuteen, siis tekää sitten heteronormatiivisuus. Hetero tarkoittaa siis naisen ja miehen välinen suhde ja normatiivisuus sitä, että se naisen ja miehen avioliitto on se, mihin seksuaalisuus kuuluu esimerkiksi, tai siis sissukupuolisuuteen, eli että biologinen sukupuoli määrää sen sukupuolen. Niin nämä on ne varsinaiset, näihin pitäytyminen on varsinaista syntiä, koska se on syrjintää ja se on vihapuhetta. Ja sitten taas kaikki se, mikä tätä romuttaa ja koko seksuaalikasvatus nykyään, mitä kouluissakin annetaan, se pyrkii tämän romuttamiseen.
koska tätä pidetään siis ennakkoluulona ja pahana. Ja nuoret pyritään vapauttamaan kaikista, niin kuin niin sanoisi, ennakkoluuloista ja semmoisista taipumuksesta suhtautua kielteisesti joihinkin näihin seksuaalisiin vääristymiin. Eli murretaan kokonaisen sukupolven usko avioliittoon ja perheeseen. Eli tuhotaan niiden tulevaisuuden yksi perusedellytyksistä ja yhä lisääntyvä määrä nuorista alkaa epäillä omaa sukupuoltaan. Erityisesti ne, jotka on masentuneita, kiusattuja. Ja heistä sitten, heitä ohjataan siis taas lääketieteelliseen sukupuolenvaihdokseen, jossa heidät niin kuin hormoneilla leikkauksella käytännössä siis heidät kastroidaan. Ja eli siis aikaisemmin me ollaan siis kritisoitu sitä, että on kastroitu jotakin vaikka tämmöisiä mielenterveysongelmaisia tai autistisia ihmisiä, mutta nyt käytännössä tämän tyyppisistä ongelmista kärsiviä monia sellaisia nuoria, ne ohjautuu tällaisiin niin sanottuihin hoitoihin, jotka käytännössä, siis ne menettää hedelmällisyytensä, ne menettää kykynsä saada lapsia ja ne saa valtavia terveysongelmia ja kaikki ne hoidot, mitä ne saan, on kokeellisia. Siis tämä on kokeellista lääketiedettä, valtavia komplikaatioita ja monet niistä päätyy itsemurhaan. Siis mä luin yhden tämmöisen ihmisen, joka siis hän sanoi, että hän joutui yhteensä siis 6 leikkaukseen sitten. Ja äärimmäisen, ne oli niin tuskallisia ne leikkaukset, siis ne komplikaatiot. Että hän sanoi, että hän olisi tappanut itseänsä, jolle hänellä olisi ollut lapsia. Hän oli jo aikuinen, hän oli lapsia. Niin hän nyt varoittaa, että nuoria missään tapauksessa ei saisi ohjata tällaiseen. No niin, joka tapauksessa siis tässä identiteettipolitiikan tämän syntikäsityksen mukaan siis, niin mitä pitemmälle ihminen menee ydinperhearvojen rikkomisessa, sitä viattomampi hän on. Siis ymmärtäkö tämän paradoksaalisuuden tässä? Toisin sanoen, että kun Raamattu opettaa siis tiettyä avioliittomoraalia, niin siihen avioliittomoraalin sitoutuminen on itse asiassa rikollista. Niin kuin me nähdään nyt, meillä esimerkkinä on se, miten päiväräisestä kohdellaan. Mutta jos sä rikot avioliittomoraalia, niin sit sut korotetaan eräänlaiseksi niin kuin pyhimykseksi. Silloin sä olet niin kuin hyvä ihminen, koska sit sulla ei ole ennakkoluuloja. Sä et ole homofobinen, etkä sä ole transfobinen, vaan sä oot suvaitsevainen. Ja silloin, ja sun sanoilla on silloin merkitystä. Eli mitä pitemmälle ihminen menee ydinperhearvojen rikkomisessa, sitä viattomampi hän on ja sitä luotettavampi hänen käsityksensä ovat, koska hän on täysin vapaa homofobiasta ja transfobiasta. Ja nämä homofobia ja transfobia, niin ne on varsinaisia kuolemansyntejä, siis tässä niin kuin lainausmerkeissä, tässä uudessa uskonnossa. Ja siis niin kuin me nyt nähdään, niin jopa seurakunnan sisällä rajoitetaan tätä avioliittomoraalin opetusta. Ja seurakunnat pelkää, mä huomaan, että yhä enemmän ne pelkää opettaa, koska jokainen seurakunta ajattelee, että jos mä oon hiljaa, niin mä vältän vainon. Ja sitten joskus tämä menee ohi. Ja ihmiset ei ymmärrä, että ei se mene ohi sillä, että me vaietaan. Vaan meidän ainoa mahdollisuus on niin kuin nyt vastustaa sitä. Ja myöskin sen takia, että jos me ei vastusteta, niin miten me voidaan estää se, ettei me mennä siihen mukaan itse. Ja tässä uudessa niin kuin ideologiassa, tässä uudessa intersektionaalisessa uskonnollisuudessa, siinä asetetaan sitten, siinä on keskeistä muuttaa tämä sukupuolikäsitys. Koska kun se sukupuolikäsitys muutetaan, siis niin kuin tässä sanotaan, niin kuin siis nyt Marinin hallitus pyrkii muuttamaan sukupuolikäsityksen itsemääräämisoikeuteen perustuvaksi. Eli jokainen saa itse määrätä oman sukupuolensa. Mä voisin nyt sitten tietyn harkintajan jälkeen, jos siinä ehdotetussa muodossa se laki tulee voimaan, niin mä voisin anomuksen perusteella saada juridiseksi sukupuolekseni itselleni naisen. Että mä olisin nainen. Ja sitten se mua kohdeltaisiin sen jälkeen sitten sen mukaisesti. Ja nyt se idea tässä niin kuin on sitten se, että kun tämä koettu sukupuoli astetetaan tämän biologisen sukupuolen sijasta, kun Jumala on luonut ihmisen mieheksi ja naiseksi, niin tässähän ydin on se, että me hyökätään tätä Jumalan luomisjärjestystä vastaan. Ja kun me hyökätään Jumalan luomisjärjestystä vastaan, niin me hyökätään yleensäkin niin kuin järjestystä vastaan ja myöskin niin kuin turvallisuutta vastaan. Siis niiden heikkojen turvallisuutta vastaan, koska silloin käytännössä siis, nythän on jo monia maita, joissa tämä laki on voimassa.
koettu sukupuoli on se, mikä ratkaisee. Se, miten mä koen, niin se ratkaisee mun sukupuolen. Esimerkiksi niin kuin Englannissa yhä useammin, siis jos melkein niin kuin suuri osa niin esimerkiksi raiskaajista, siis miehistä, kun ne vangitaan, ne vaihtaa sukupuolensa naiseksi. Ja ne pääsee naisvankiloihin. Ja sitten taas siellä ne voi raiskata. Eli ymmärtää, että minkälainen niin kuin turvattomuus ja kaos ja sekaannus luodaan siis nuorille. Ja millä tavalla niin kuin naisten yksityisyyden oikeudet tulee loukatuiksi tämän lain kautta. Mutta silti tämä ikään kuin menee ikään kuin maailmanlaajasti. Ja nämä meidän johtajat, jotka yhä enemmän seuraa tämmöisiä niin kuin globaaleja, maailmanlaajuisia virtauksia, sen sijaan ne seuraisi niin kuin tämmöistä, mitä mä sanoisin, arkijärkeä. Niin ne menee mukaan näihin. Siis nämä on kaikki puettu tämmöiseen niin kuin kauniisiin sanoihin, ja vaikka ne johtaa niin kuin ongelmallisiin seuraamuksiin, niin ne toteutetaan, koska ne on edullisia niille, jotka on kuullut eliittiin. Koska ne ei pääse, siis jos sä vastustat tätä, niin sulla ei ole mitään mahdollisuuksia säilyä eliitissä. Sut marginalisoidaan. Susta mediat kääntyy sua vastaan. Sun koko uramahdollisuudet heikkenee. Siis me ollaan nyt tämmöisessä maailman ajassa yksinkertaisesti. Ja jos sä epäilet mun sanoja, niin kokeile sitä. Kokeile vastustaa julkisesti ja katso, miten sulle käy. En mä suosittele, että sitä kovin helppohintaisesti kannattaa tehdä, koska se on. Siitä tulee suuri ongelmia sulle ihan varmasti. No siis, ja sitten tätä, eli siis sukupuolta ei enää oteta ikään kuin Jumalan luomana asiana, vaan se on ikään kuin ihmisen päätös. Ihminen päättää sen. Ja sanotaan, että ja sitten koko tämä, eli ajatellaan käytännössä, että ihmisen puhe luo todellisuuden. Ja sitten ja nämä ryhmäidentiteetit tulee kaikkein tärkeimmiksi. Okei. Mutta siis, eli ihmisiä käsitellään ryhmäjäsenä, ei yksilöinä. Eli tässä niin kuin me nähdään siis, millä tavalla tämä vääristelee, niin kuin Raamatun opetuksen mukaan kaikki on syntynyt puheen kautta. Siis Jumalan puheen kautta, Jumalan sanan kautta. Mutta sen sijaan ne nyt asettaa, että kaikki määrittyy ihmisen puheen kautta. Että jos mä alan kutsua itseäni naiseksi ja mä haen oikeutta muuttaa juridisen identiteetini naiseksi, niin sitten mä olen nainen. Ja joka sanoo, että mä en ole nainen, se syyllistyy vihapuheeseen. Ja mitä tapahtuu sille, joka syyllistyy tällaiseen vihapuheeseen? Meillä on esimerkki Kanadasta ihan äsken. Tämä viime viikolla yksi isä, jonka 14-vuotias tytär, siis se halusi muuttaa sukupuoltaan pojaksi. Ja psykiatri, psykologi ja lastenlääkäri ohjasi sitä sellaisiin hoitoihin, jossa saa mieshormonia. Ja isä vastustaa sitä. Isä veti asian oikeuteen. Oikeus määräsi, että isä ei saa ottaa kantaa asiaa julkisesti. Isä ei saa kutsua enää tytärtään tyttäreksi. Hän ei pitää kutsua sitä pojaksi. Isä kieltäytyy hyväksymästä tätä, koska hän näkee, että hänen tyttärensä elämä tuhotaan täällä, että tytär tulee joskus vielä katumaan sitä, ja sitten niitä hormonihoitojen vaikutuksia ei saa enää muutettua, sen ääni muuttuu miehen ääneksi, ennen pitkään se menettää hedelmällisyytensä, ei saa omia lapsia ja niin edelleen. Ja nyt sitten, kun se kieltäytyy hyväksymästä tätä ja ottaa julkisesti kantaa sitä vastaan, niin viime viikolla se vangittiin Kanadassa. Eli me nähdään, että me ollaan menossa samaan suuntaan, missä Kiinassa ollaan jo. Eli se näyttää kauniilta, itsemääräämisoikeus. Mutta käytännössä se tarkoittaa sitä, että lapsi erotetaan vanhempiensa ohjauksesta. Ja vanhempi on se, joka varsinaisesti välittää sen lapsen hyvinvoinnista. Että ne lääkärit, varsinkin tuollaisissa maissa, missä se on yksityisklinikoita, ja ne leikkaukset on, mistä tulee, ne on tosi kalliita. Niin kuin tämä henkilö, joka mainitsin, se Scott Nugent, joka siis aikuisena vaihtoi sukupuolta, niin hän sanoi, että hänen leikkauksensa maksoi yhteensä $1,000,000. Eli joku tienasi $1,000,000. Eli siellä on valtavat niin kuin taloudelliset panokset ihmisille. Ja ne samat ihmiset, jotka omistaa nämä sukupuoliklinikat Amerikassa, siis valtaosa, ne samat ihmiset tukee näitä
organisaatiot, jotka ajaa tätä uutta sukupuolikäsitystä myöskin lainsäädännössä. Koska tietenkin he rikastuu sitten sillä. Ei se varmaan heidän perimmäinen motiivissa ole, vaan siis perimmäinen motiivi, mä uskon, on tämä viha Kristuksen evankeliumia vastaan. Siis koska, ja siis pyrkimys saavuttaa vahvempi valtaote yhteiskunnasta, koska se valta lisääntyy samassa suhteessa, kun ne onnistuu perhettä ajoittamaan. Ja niin kuin ne sitten toteaa yksi tutkija, että siis tästä koetussukupuolikäsitteestä on tarkoitus tehdä organisoiva periaate modernien yhteiskuntien koko yhteiskuntajärjestykselle. Siis toisaalta tämä koetussukupuolikäsite, siis että sukupuoli, mä itse päätän, mitä sukupuolta mä oon, niin tämä käsite sukupuolesta, niin se on organisoiva periaate modernien yhteiskuntien koko yhteiskuntajärjestykselle, koska silloin meidät pakotetaan elämään vastoin meidän havaintoja. Siis jos mua vastaan tulee nyt vaikka joku mies, oletan, että vaikka mä olisin, niin mä tietäisin, että se on mies, niin kun siis koko mun kaikki tosiasia-aineisto sanoo, että se on mies. Mutta kun on tullut, tämä koetun sukupuolen käsite on tullut juridiseksi laiksi, niin silloin, kun se on määritelty naiseksi, määritellyt itsensä naiseksi, se on juridisesti saanut naisen paperit, niin silloin, jos mä kohtelen tai kutsun sitä mieheksi, niin mä teen rikoksen. Eli valtio pakottaa mut toimimaan ikään kuin se olisi nainen. Ja niin kuin ymmärrätte, mitä se tekee ihmiselle, miten se lisää niin kuin valtion propagandan niin kuin liikkumavaraa, kun meidät pakotetaan elämään vastoin niin kuin ilmiselviä tosiasioita. Eli toisin sanoen, kun sä varaat junavaunun, makuvaunun vaikka, mä en ole matkustanut pitkään aikaa makuvaunusta, mä oletan, että niissä on kuitenkin miehet, naiset eri. Mutta nyt sä et enää tiedä, se joka sinne tulee, okei, se voi olla juridisesti, mä varaan vaikka miesten makuvaunun siellä. Sinne tulee joku juridinen mies, se voi olla biologinen nainen, siis. Tai uimahallissa, niin sinne voi olla biologinen nainen sinne miesten puolelle, tai biologinen mies naisten puolelle, jos se on juridisesti taas sitä oikeaa sukupuolta ja niin edelleen. Eli siis se on organisoiva periaate, koska siis se niin kuin vie pohjan koko niin kuin ydinperheajatukselta ja se vie myös pohjan isän ja äidin oikeudelta lapseensa, koska se biologia ei enää merkkaa mitään. Se biologia menettää merkityksensä, biologinen sukupuoli menettää merkityksensä. Ei pelkästään lapsen oikeus isään ja äitiin, vaan yhtä lailla isän ja äidin oikeus lapsensa menee. Valtio päättää, kuka on kenenkin isä ja äiti. Eli silloin me ollaan siinä tilanteessa, mikä on, niin kuin jo oli, on kommunistisissa valtioissa ollut, että valtio voi ottaa huostaan lapsia, vaikka sitten kristillisistä perheistä, koska ne altistuu siellä vihapuheelle. Siis koska, jos siellä opetetaan kristillistä avioliittokäsitystä, se on vihapuhetta. Ja lapset on siis, se on lapsille turmiollinen ympäristö ja lapsen edun takia se otetaan huostaan. Eli ymmärrätkö, tämä on siis tämän totalitaarisen valtion yksi niin kuin, väline. Eli siis koko yhteiskuntajärjestykselle, kaikille yhteiskunnallisille instituutioille, ei pelkästään perheelle, vaan myös talouselämälle. Eli jos sä haluat säilyttää työpaikkas, mutta sä et kieltäydy tästä käsityksestä, niin sähän oot uhka sille yhteisölle. Sä oot vihapuhuja, sä oot syrjivä, sä vastustat tasa-arvoa, sut pitää eristää. Politiikalle, onko tämmöisellä ihmisellä antaa mitään poliittisia virkoja, siis uskonnolle, voit sä olla enää, vois mikä uskonnollinen yhteisö enää pitää sua missään. Koska se uskonnollinen yhteisö, jos se hyväksyy tämän kristillisen avioliittokäsityksen, niin se on määritelmän mukaan syrjivä, epätasa-arvoinen, vihapuhetta levittävä niin kuin järjestö. Armeijalle, kasvatukselle, lääkärille, eli siis koko kasvatusjärjestelmä alistetaan tälle käsitykselle. Eli siis tulee tämmöinen totalitaarinen systeemi, joka on täysin vastakkainen siis kristinuskolle. Ja se idea on siis kuitenkin siellä siis se, että pohjimmiltaan ihmiset etsii siis vapautusta syyllisyydestä. Niin kuin tässä Song Rongmian kertoo Kiinassa, että siellä se ydin oli koko ajan se, että
tuli massiivinen nälähätä vaikka, mikä Mao Tse-tung sai aikaan sillä häikäilemättömällä politiikalla, joka siis aikana kuoli ehkä 10 miljoonia ihmisiä. Niin kaikki ne ongelmat johtuu näistä vastavallankumouksellisista ja nyt erityisesti kristityistä. Se oli kristittyjen vika. Siis toisaalta se on se koko asetelma. Ja sen tähden kaikki, nekin ne nälkää näkevät, niin ne pilkkas kristittyjä, koska se propaganda, ne uskoi siihen tietysti. Hän kertoo, miten häntä nöyryytettiin ja kaikki pilkkas häntä ja piti häntä täysin halveksittavana olentona. Ja, eli siis, kun se, siis täydellinen tämä propaganda, jossa siis kristityt esitetään kaiken pahan lähteenä, kun se yhä enemmän läpäisee tätä yhteiskuntaa, niin silloin, ja se läpäisee yhä enemmän, mitä enemmän me tietysti vaietaan, mutta mitä enemmän se läpäisee yhteiskuntaa, niin silloin se asetelma tulee tällaiseksi. Mutta tietysti Kiinassa se kehitys on lähtenyt toiseen suuntaan. Siis juuri sen tähden, kun siellä on tullut 10 miljoonia ihmisiä uskoon. Eli jos pyhä henki aiheuttaa herätyksen, niin tietenkin tämä hengellinen voima silloin joutuu perääntymään. Eli tämä sanoo, että tämä on nyt mikään sellainen asia, millä me voitaisiin tehdä mitä me voidaan tehdä sillä. Tai siis me voidaan niin kuin jollakin tavalla vaikuttamassa. Jumala varsinaisesti voi sen, niin kuin sen, koska se on henkivalta, niin Jumala varsinaisesti sen voi voittaa. Ja nimenomaan evankeliumin Kristuksen verestä ristin evankeliumin voi sen voittaa. Mutta et siis pohjimmiltaan me täytyisi ymmärtää, että siellä on kysymys siitä, niin kuin Joshua Mitchell sanoi, että viattomuuden identiteettipolitiikka, niin kuin sitä kutsun, on muuttanut politiikan. Se on tehnyt politiikasta uskonnollisen väylän uhrin uhraamiseksi. Ilman Kristuksen, Jumalan viattoman karitsan uhria, ei olisi kristinuskoa. Kristus syntipukki tekee epäpuhtaista puhtaan ottamalla päälleen maailman synnin. Kun tämä jumalallinen syntipukki puhdistetaan, puhdistetaan samalla ne, joiden puolesta hän on uhri. Identiteettipolitiikka on poliittinen muunnelma puhdistamisesta, joka koskee ryhmiä ennemmin kuin yksilöitä. Identiteettipolitiikan uhraama uhri on valkoinen heteroseksuaalinen mies. Jos hänet puhdistetaan, koko maailman ja kaikkien sen ryhmien uskotaan samalla puhdistuvan synneestä. No, se on niin kuin lähtökohtaisesti tämä valkoinen heteroseksuaalinen mies. Ne toimii kollektiivisten syntipukkena. Mutta nämä valkoiset miehet voi paeta syyllisyyttään kahdella tavalla. He voi identifioitua sukupuoli- tai seksuaalivähemmistöä kuuluviksi, siis joko siis transihmisiksi tai homoseksuaaleiksi tai jotain tällaista. Tai he voi jatkuvasti viestiä viattomuuttaan, eli niin sanotusti hyve signaloida torjumalla ydinperheen normit, siis vaikka nyt tuomitsemalla Päivi Räsäsen homofobiseksi. Tai hyökkäämällä kristinuskon avioliittonormeja vastaan, niin silloin he voi hyvin signaloida, että okei, mä oon heteroseksuaalinen, mutta mä suvaitsen kaikkea. Tämä oli idea niin kuin Sodomassakin. Siis Sodomassa oli se idea, kun koko kaupungin väki kerääntyi sinne Lootin talon ympärille. Kaikki hyvin signaloi, mä hyväksyn tämän vapaan seksuaalisuuden. Eli hyvin signaloimalla mä voin koko ajan ikään kuin vapautua syyllisyydestä, ja silloin se siirtyy. Eli siis hyvesignaloida torjumalla ydinperheen normit ja tuomitsemalla kristillisen seksuaalimoraalin homofobiseksi ja transfobiseksi. Ja näihin syytöksiin sisältyvä vanhuskas piha puhdistaa hyvesignaloivat syyttäjät erottamalla heitä syytöksen häpäisemistä saastaisista ja luomalla ylittämättömän kuilun näihin vääräuskoisiin. Näin syyllisyys siirtyy heteroseksuaalisille valkoisille naisille, niin kuin Päivi Räsäselle, sen jälkeen heteroseksuaalisille mustille miehille ja edelleen heteroseksuaalisille mustille naisille, koska se idea on se, Jeesuksen avioliitto-opetus on se varsinainen synti ja synnin lähde ja pahuuden lähde. Lopulta kaikki syyllisyys kasaantuu kristillistä sukupuoli- ja seksuaalikäsitystä puolustaville ihmisille, joita ei pelasta syyllisyydestä edes kuuluminen etniseen vähemmistöryhmään. Tästä on esimerkkinä tämä Robert Oscar Lopez, joka siis on siis puertorikolaisten orjien jälkeläinen, niin on joutunut hellittämättömän vainon kohteeksi, koska hän kasvoi siis lesbokodissa, 13-vuotiaana alkoi olla homoseksuaalisissa suhteissa, eli parikymppisenä homoseksuaalisessa kommunissa, kunnes 27-vuotiaana rakastui naiseen. Nyt hän elää avioliitossa naisen kanssa, hän on kaksi lasta, ja hän kritisoi tätä uutta oppia vastaan, ja hän on joutunut siis jo kahdesta työpaikasta ulos, siis en tiedä, onko hän tällä hetkellä töitä. Hän on joutunut aivan säälimättömän vainon kohteeksi juuri sen, että hän tietää ihan liikaa.
hänellä on kokemus siis yli 10 vuotta elänyt siis homoseksuaalista elämää. Hän tietää, mitä se on tarkalleen, analysoi sitä. Ja nyt hän on elänyt parikymmentä vuotta heteroseksuaalisessa avioliitossa. Ja hän hyvin niin kuin säälimättömästi, tai sanotaan siis hyvin voimakkaasti, puolustaa tätä kristillistä käsitystä. Eikä edes kristilliset piirit oikein sitä kestä. Siis, no, voi hänellä varmaan olla. Joka tapauksessa, niin mä tarkoitan nyt siis, tämä asetelma on tällainen, että näennäisesti puhutaan niin kuin heteroseksuaalinen valkoinen mies. Mutta käytännössä nyt tässä puertorikkolaisten orjien jälkeläinen Robert Oscar Lopez on yksi maailman vainotuimmista ihmisistä. Jumaan sen tähden, että hän sitoutuu Jeesuksen avioliiton opetukseen. Mutta ehkä mä alan nyt sitten hiljalle lopetella tätä näin, koska tämä, se mitä mun tässä nyt olisi, niin se olisi vielä pahempaa ja ehkä me ei kannata mennä siihen. Eli ehkä mä vaan lopuksi niin toisin sellaisen tässä esille, että tässä mä menen takaisin sinne alkuun vaikka. Mä en pääsekään oikein tällä näillä näppäimillä sinne. Mutta joka tapauksessa, niin jos mä menen takaisin sinne mun alkuteksteihin, eli siis mä otan tämän toisen vertauksen, joka on vähän sama idea tässä. Et Jeesus jatkoi vertauspuheita ja sanoi heille, että taivasten valtakuntaa voi verrata kuninkaaseen, joka valmisti häät pojalleen. Hän lähetti palvelijoitaan kutsumaan häävieraita, mutta kutsun saaneet eivät tahtoneet tulla. Silloin hän lähetti toisia palvelijoita ja käski heidän sanoa kutsutuille, olen valmistanut ateriaani. Härät ja syöttövasikat on teurastettu, kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta kutsun saadeista toiset eivät välittäneet siitä, vaan menivät muualle, kuka pellolleen, kuka kaupoilleen. Toiset taas ottivat kuninkaan palvelijat kiinni, pieksivät heitä ja löivät heidät hengiltä. Silloin kuningas vihastui, hän lähetti sotajoukkoonsa, surmasi murhamiehet ja poltti heidän kaupunkinsa. Eli nyt taas niin kuin tämä sama. Oikeastaan järkyttävä Jeesuksen suorapuheisuus. Siis se, mikä tässä on järkyttävintä, on, että se toteutuu. Että näin juuri kävi. Eli siis, niin kuin mä totesin, niin tästä meni, no ehkä noin 100 vuotta meni, niin Juudeassa ei enää oikeastaan ollut ollenkaan juutalaisia jäljellä. Siellä on ne kaksi suurta kapinaa, joihin juutalaiset lähti sen tähden, että ne seurasi vääriä messiaita. Ne odotti sellaista messiasta, joka olisi antanut heille niin kuin maailmanvallan. Ja ne ei ottanut vastaan kärsivää messiasta. Ja sen tähden niin tuli näitä valtavaa, siis oikein nousi, siis tietysti osoitti valtavaa rohkeutta, nousi Rooman valtaa vastaan, mutta tuhoutui siinä. Ja siitä Jeesus halusi heidät pelastaa. Mutta ihan samalla tavalla, sama tilanne meillä, mä sanoisin näin, että mekin voidaan haluta pelastaa elämämme. Mutta silloin, niin kuin Jeesus sanoi, me kadotetaan se, siis sekä ajallisesti että ikuisesti. Mutta jos me se siellä kadotetaan elämämme Jeesuksen tähden, niin me pelastetaan se koskaan. Siis ei ole olemassa suurempaa onnea. Niin kuin tätä Sankt-Romiankin kertoo, niistä valtavista, siitä valtavasta Kristuksen rakkaudesta, mitä hän kokee. Ei ole suurempaa onnea kuin kokea Kristuksen rakkautta. Ja niin kuin vainot tietyllä tavalla, niin ne maksimoi sen onnen. Samalla kuin tietysti, okei, fyysisellä tasolla sä voit elää helvetissä, kun sä kärsit. Ehkä psyykiselläkin tasolla, mutta niin kuin hengen tasolla, pyhän hengen tasolla. Niin kuin Jeesus sanoi, että jos teet painota, teet solmata, niin iloikkaa. Eli siis se sana, se taivaallinen ilo, mikä tulee kristitylle, niin, ja tietenkin se on meille valmistusta ikään kuin ihan kaikkiseen elämään Kristuksen kanssa, jota varten meidät on luotu. Ja sitten ne vaikeudet, mitä tulee, niin niiden merkitys niin kuin himmenee, tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistus, mitä sanoo Paavali, joka oli kivitetty usean kertaan ja jota oli luultu kuolleeksi, ja koska sitä oli niin kauhealla tavalla siis joutunut kärsimään fyysisesti,
niin silti hän sanoo, että tämä hetkisen kestävä kevyt ahdistuksen, se ei ole mitään sen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Eli mä rohkaisisin kyllä, jos vaan sulla on aikaa, niin luettaa kirja, koska tämä antaisi meille sen toivon näkökulman. Ja tuossa niitä on pöydällä. Niin se antaa meille sen toivon näkökulman, että voi tulla vaikeuksia, mutta ne on meille itse asiassa hyväksi. Mitä ne tapahdu meille, mikä ei olisi Jumalan rakkaudesta meille annettu. Että